joo, se on pottukoira ostosteepeltä terve. Vituuttako sinuakin? Mä käyttäkö vaiva? Onko kaikki päin vittua? Ei hätää. Osta. Nyt uutuus. Haista vittu voi. Tätä kun levität aamun illoin, niin voit sanoa kaikille, että haistakaa vittu. Oon tosiaan varastolla tässä käymässä. Ja 4 akka olin tänne jo. Lähin jäälle ja hommia tota. Ei siinä mitään. Nyt kun tulin tässä varastolla käymään, pitää kohta lähteä, niin käymään pikku jumpalla salilla. Ja eikä se tuosta täyttää tuoset aurinkolasit mukaan. Nyt saa aurinkolasia ruveta käyttämään, nimittäin päästä tuo pitu aurinko tuolla jäälläkin niin, että alussa oli pää tuli heti kippis, kun se heijastaa lumeen pinnasta ja vittu vaikka mistä, niin heti nuppi kippis, se silmät on aina punaista vittu. Ei vittu! Joo, käydään siinä postilla pitää käydä ja jumpalla ja missäs vittu muualla minun pitää käydä? Missäs minun muualla pitää minun käydä tuota, niin joo. Ransitilla en mä tosiaan, niin joku, että ostan Mersu, niin ehkä tätä Mersua kannata ostaa, kun on ransitti. Mähän tarvin tätä ransittia ihan työhommien puolesta. Ja sehän on hyvä, että nakata aina kesäkaatena, niin matkasänki tuonne vai ja lähtee roadtripille, niin kuin kalastushommissa, niin kierrette järveltä järvelle mennä semmosia tähän reissuja. Joo, niin kuin aikoinaan muistitte, niin aikoinaan muistitte, kun minä kerron, että mustasukkainen mies tuli silloin oveen läpi suurin piirtein, että aikasin oveen, niin hyökkäs sisälle, niin mustasukkainen mies, että vikitteli sen naista, niin sehän sai tuomio siitä tosiaan. Törkkiä kotirahan rikkominen ja muut paskat päälle, koitti kuristaa minut. Minut viattoman ihmisen omassa kodissa. Viattoman ihmisen omassa kodissa. Se sanoo tuomarille, että tämä yritti hänen naista. Tuomari sanoi, että se ei ole kyllä rikos suomalaisen. Että vaikka varattua naista yrittäisi, niin se ei ole rikos. Se pitää muistaa aina, että meikäläinenkin on siinä nyt tarkkana kyllä nykyään, että sitä ei kannata nimittäin sitä varattua, kun on hyvin herkästi mennä tuota puikottamaan, kun aina vaarallisin niinku, mitä pystyy maailmassa olemaan, niin se on nimenomaan mustasukkainen mies. Se on kaikista maailmaa, se on niin vaarallinen tappaus, että paljonko Suomessa just on näitä tapahtuu, henkirikoksia sun muita siihen mustasukkaan, niin ne on niin vaarallisia, että niistä pitää kyllä pysyä kaukana. Kaukana kyllä. Kävin tuossa kaapassa ja postissa ja nyt pitää lähteä salille. Salille ja mullahan on Snapchat. Mullahan oli joskus se Snapchat aikana, se oli Aakin samalla. Saan sen Aakin samalla tunnukselle. Pottukorra nimellä sen löytyy. Minä nyt sitä Snapchattia en ole hirveesti, mutta kun sitä kysellään aina vittu sitä, että onko Snapchattia ja onko sitä ja tätä, niin pottukorra nimellä löytyy se Snapchat, tai löytyykö se nimellä vai millä vitulla se sitten löytyy, mutta kuitenkin niin. Hyvä niinku niin. Ei oo ennen Suomi 24 se hommat, ei oo nykyään, vaan nykyään on Tinderi. Ja kyllähän Tinderi on niinku, no. Onhan siellä niitäkin, ketkä ehtii niinku parisuus, että sun muita, mutta kyllähän se nyt on ihan puhas panosovellus, että panosovellus, se Tinder, että sieltä saa sitä Tinderistä kuule niin semmonen homma, että sitähän saa pillua niin paljon kuin jaksaa nussia, jos sitä haluaa nyt oikeesti ruveta kyntämään, niin kyllä se vaan Tinderi on, että ei siellä niinku hyvin pitkään tarvii jutella, kun se siihen kääntyy, että no Joko sitä ruvetaan niinku hölskyttämättä. Se on jännäs männyt kyllä tämä, että ennen piti Suomi 24 jutella viikkotolokulla, että saa tota viikkotolokulla piti lämmitellä
lämmitellä tai jutella, mutta kyllä on ajat muuttunut, että nyt on Tinderit ja muuta. Joo. Siellä pääsee tuonne salille, milloin haluaa lätkä. Tuommoinen lätkä on. Vaikka keskellä yötä. Yötä pääsee saliin. Ai ai, kun aurinko paistaa, mukavasti kevät tulee. Kukaan ja Kiimosen pillun tuoksu täyttää ilman. Oi oi oi. Eiköhän se ole aika laittaa loki, päivän loki pakettiin. Hei hei kaikille, ihkuu.